oo kyllä ihan varma, onko kusta. Oho, se vaihtoi väriä. Mitä me tänään kokkaillaan? Tässä on omenamehua. Hei! Appelsi, mä maistan porkkana. Tervetuloa supersalaisen videon pariin. Tässä videossa mä ja mun ystävä M-Rockis maistellaan erilaisia juomia ja kerrotaan meidän mielipide niistä. Ne maistuu aivan siis järkyttävältä. Tää video on kuvattu 2023 joulukuussa, eli noin vuosi sitten. Joka ehkä selittää sen, että mä näytän pikkasen erilaiselta. Tässä videossa piti alunperin olla 2 kuvakulmaa ja se puhelin näkyykin siinä pöydällä, mutta se kuva korruptoitu. Sen lisäksi meillä oli tässä vähän ääniongelmia, että meidän ääni kuulosti vähän oudolta, joten tätä videota ei tulla koskaan julkaisemaan mihinkään muualle. Tää video oli kuitenkin ihan super hauska ja meillä oli tosi paljon hauskoja hetkiä, joten mä ajattelin laittaa tän teille, jotka on tilannut mun fanituotteita. Super isot kiitokset siis just sulle, kun oot tilannut fanituotteita ja toivottavasti tykkäät tästä videosta. Tässä meillä on 12 outoa juomaa, mitä me löydettiin tuolla kaupoista. Ja siis jos haluatte nähdä, että me juodaan tämä, niin kannattaa ehdottomasti katsoa videon loppuun asti. Mikä se on meidän ensimmäinen juoma? Meidän ensimmäisen juomana toimii tällainen Bar American Cream Soda. Ja tää vaikuttaa, tai ainakin näyttää todella mielenkiintoiselta, joten lähdetään vaan tästä suoraan avaamaan tosta. Sitten mä tästä kaadan meille vähän tuohon mukiin. Okei, tää on kirkkaa sininen. Muki. Tää on läpinäkyvän näköistä, tää ei näytä miltään. Miltä tää niinku haisee? Aika jännä haju. En osaa, ehkä niinku vanilja? Siis pieni vanilja vois kyllä olla. Makutesti ja okei, tää on oikeesti ehkä ihan hyvä. Siis tää maistuu ihan kermavaadolta, joka käy sinänsä järkeen, kun sehän oli joku kriimi. Joo, se oli cream soda, niin se käy itse asiassa aika järkeen, että se on. Tää on oikeastaan aika oudon maku. Ei taas niinku yli yhtä tölkkiä pysty päivässä vetämään. Joo, ei tää on tosi makeeta. Just semmonen niinku kermavaahtoa vetäisit suuhun täydelle vaan koko ajan. Paljon sanot tälle pisteet 1-5. Tää on sinänsä, en mä kyllä tätä välttämättä enää ikinä uudestaan ostais. Mutta ei tää kyllä semmoista pahaakaan oo. Ehkä mä heitän 2. Joo, mä voisin sanoa vaikka 3. Yhteensä 5 annetaan tälle. Tää ei oo kyllä hirveän hyvä. Ja videon lopussa ei näe, että mikä näistä meidän mielestä oli kaikista paras ja mikä oli kaikista huonoin. Joo, mä hain tästä ämpärin suoraan. On muuten vähän likainenkin ämpäri, mutta tää on tärkein. Jos on niin paha, ettei mene muki tyhjäksi, niin voisit laittaa tänne. joo, ja tää voi mennä nyt tänne piiloon. Olisiko seuraava? Täällä on joku sininen Fanta. Tällainen jännä. Berry flavored soda. Okei, tää on aika mielenkiintoinen. Tää on kirkkaa sinne, niin tää kyllä sopii sulle aika hyvin, mutta se voi olla ihan hyvä oikeesti. Katsotaan minkälaista tää oikein on. Oho! Tää on oikeesti kirkkaa sinistä. Mitä? Siis tää on niinku slurpjuise. Takaan tästä sielliin. Okei, hajutesti. Tänään testissä. On muuten oikeesti marjahajunen. Joo, tästä voi muuten oikeesti saada sieltä. Kippis ja kulaus. Mä tunnistan tän maun jostain. Siis mä oon ennenkin maistanut tätä jossain. Mä en kyllä tiedä missä. Tuleeko sulla jotain mieleen ei tästä? Ei mitään haju. Mutta tää on itse asiassa oikeesti aika hyvä. Mä antaisin tälle varmaan arvion 4,5/5. Mä sanoisin itse, että 4. No saisit kuitenkin 8,5. Se on aika hyvä. Se on aika hyvin. Mistä päin tää oikeesti oli? Tää on kakku tehty Yhdysvalloissa. Sekö ei mene ämpäriin, sekö menee niinku ihan kurkusta alla. Aha, okei. Oho, se vaihtoi väriä. Joo, minkähän värisen toi meidän ämpäri on näiden kaikkien testauksien jälkeen. Niin, kannattaa katsoa video loppuun, ehkä se selviää. Seuraavaksi meillä on täällä Herra Hakkaraisen päärynä. Siis tää on suomalainen juoma. Ja toi on ihan sairaan hyvää. On juonut ennenkin. Okei, mä en oo ikinä maistanut. Tai en ole itse asiassa ikinä nähnytkään tällaista kaupassa, joten tänään testissä. Tää on kans tällaista niinku läpinäkyvää. Tää on ihan mielenkiintoinen. Tostahan on tosiaan myös se vadelmaversio. Ja hajutesti. Päärynä. Siis tää on niin päärynä niin kuin voi olla. Tää on kyllä niin päärynä. Okei. Makutesti. Tää maistuu samalta kuin ennenkin. Tää on sellainen niinku päärynämehu, mutta tässä on hiilihappoa. Tää on niinku varmaan paras tapa kuvailla tätä. Siis se on niinkö tätä, mutta hiilihapoilla. Eikö oo? Vanha tuttu mehukatti, mutta hiilihapoilla. Mä en tiedä, onko ne hiilihapot välttämättä hyvä asia, mutta Tää on ihan jees, mutta mikä sä annat arvosanaksi tällä? mä en kuitenkaan tätä hirveän usein ostaisi, mä antaisin varmaan 3. Mulla on se kanssa, että mä oon tätä maistanut monta kertaa, joten mäkin menen tuolla 3. Tääkin vois kyllä mennä sinne ämpäriin nyt varovasti, ettei Oisin mäkin tietenkin voinut sen siinä heittää, mutta tää on jopa tämä juon. Se eka kerta kun mä heitän jotain ämpäriä ja sit sä juot sen vielä. Mikä on sun lemppari virvoitusjuoma? Se on varmaan Fanta, mä sanoisin. Mun lemppari on kokis, mutta meillä ei oo täällä kokista, vaan meillä on täällä Box Cola. En oo ikinä maistanut ennen, mutta aika mielenkiintoisen näköinen. Tää on tällainen kunnon musta pakkaus
makkous ja tää voi maistua aika mielenkiintoiselta. Tää maistuu yhtään samalta kuin Extran Coca-Cola, niin sitten menee ämpäri ja pikavauhtia. Mutta on tommonen perus kolan väri ainakin. Tää on ehkä vähän huolestuttavaa siinä vaiheessa, jos kola ei ole mustaa. Siis tää haisee niinkö SodaStream kolalle. Siinä on semmonen uniikki aromi, te jotka juotte sitä niin tiedätte. Tää haisee oikeasti sille. Ja tää maistuu pahalta. Tää maistuu pahemmalta kuin Extran Coca-Cola. Tää maistuu ihan SodaStream kolalle. Siis aivan täysin. Ja mä en tiedä, mun mielestä tää on ihan ok. Mä sanon täälle 2/5. Tätä en kyllä jois vaikka maksettais. Jos tykkäätte SodaStream kolasta, niin tää on sit oikee teille. Mä annan 2,5. Eli just se 4,5 pistettä. Se menee Se menee ämpäriin. sinne. Terkkui sinne ämpäriin. No se muuttuu vihreäksi pikkuhiljaa. Okei, siellä on kunnon kemikaalit. Mitä me tänään kokkaillaan? Seuraavaksi meillä on täällä oikeesti varmaan, siis tää on mielenkiintoinen. Tää on tällainen Spider-Man juoma. Nää tekstithän ei ole englanniksi. Tää on Puolas näköjään tehty. Tää voi oikeesti olla aika mielenkiintoinen. Tosta noin korkataan ja sit vaan... Mitä se on tommoista keltaista? Nyt en oo kyllä ihan varma, onko Kustova, jonka Mitä tää on? Onko Kustova, onko limua Mitä ihmettä? Hajutesti. Tää haisee appelsiinille. Joo, tää on appelsiinimehu. Mitä? Onpa laimeeta. Siis hyi saakeli. Tää on paha. Tää oikeesti maistuu niinku vedeltä, mut samalla hieman appelsiinilta ja todella paha. Siis tässä ei oo hiilihappoja ees. Tää nyt kyllä menee sinne ämpäriin oikeesti. Hyi saakeli. Pikavauhtia ämpäri 1/5. Joo, toi on kyllä... Mä sanon ite 0,5/5. Toi oli niinkö sellaistakin kuraa. Älkää ostako tätä ikinä, please. Teette itellenne tosi hyvän palveluksen. Puolalaiset ei osaa tehdä juomia. Joten, no, otetaan toinen puolalainen juoma. Nimittäin Minions-juoma. Tääkin on muistaakseni Puolassa tehty. Joten... Mikä tässä on, että nämä puolalaiset tekee tällaisia niinku leffoista? Se on kokista. Katso nuke kola. Oho, Kinder Cola. Mä vähän veikkaan, että ne ei meinaa sitä Kinderia. Ja jos tääkin on keltaista, niin mä vähän epäilen, että... No, se on sentään. Kyllä se kola pitää olla sitä mustaa. Kyllä te tiedätte. Joo, jos ei oo mustaa, niin sitten on vähän huono tilanne. Hajutesti. Hyi saakeli. Ei oikein, mä en halua juoda tätä. Siis tää oikeesti... Miten tätä kuvaisi? Mitä Mä voin tässä kuvata silleen, että tää ei on? liity mitenkään Minionsseihin. No eikä siihen Kinderiin. No ei kyllä Kinderinkään. Mä en tiedä mikä Kinderi. Onks Puolassa erilainen Kinderi? No joo, maistetaanko? Hyi. Oikeasti. Tää on ihan hirveetä. Musta tuntuu, että me ollaan yhteisymmärryksessä siitä, että puolalaiset ei osaa kyllä tehdä juomia. Siis tää on oikeesti ihan hirveetä. Kolamakua ja arvaa mitä muuta. Tässä on omenamehua. Ei kyllä maistu omenamehu. Juu, ei ikinä enää uudestaan. Hyi. Te tiedätte mihin nää menee. No sit vois vaihtaa näistä tölkeistä pois ja ottaa tällainen vähän erilainen. Otan nimittäin lasipullo. Okei, totakin mä oon juonut itse asiassa aikaisemmin. Tää on Jyrkups limonade. Mitä ihmettä? Saadaanko mä tossa slow motion? Se tulee niinku mua päin. Mä voin näyttää sulle kakku. Eli siis sä painat sen tälleen kiinni, näin. Joo. Ja sit sä vaan sä vedät tälleen. Ei sitä tarvi sille räjäyttää. Testistä enää. Aha, ja puolet menee taas. No mun pöytä on ainakin kokenut kovia. Hei! Haistetaanpa. Mansikka, mutta tää on sellainen enemmän metsämansikka. Tää on sinänsä mielenkiintoisen makusta, että Tää ei oo hirveen hyvä. jotkut tykkää tästä ja jotkut taas ei. Huomaatko, että tässä on tosi paljon hiilihappoja? Joo, ei oo Siis oikeesti. Tällaista se on kuvata kakkuhin kanssa. Mutta joo, puolalaisissa juomissa ei ollut yhtään hiilihappoa. Se on kiva, että näissä on sitten vähän se niidenkin puolesta. Tämähän on tosiaan siis Suomessa tehtyä juomaa. No, sen huomasit mansikan mausta, ei kyllä missään muualla niinku mansikat maistu kauan. Mä sanoisin tälle arvosanan 2,1/5. Mä antaisin tälle 3/5. Eli se tarkoittaa, että se sai pisteitä 5,1. Okei, ja seuraavaksi, nyt on vähän outo, sininen pullo, mitä ihmettä. Mutta siinä on kakku sulle kysymys, osaatko sä avata tällaista? Mä en lue ohjeet, mä suoritan ilman. Tosta avataan toi korkki, noin. Ja sit meillä on tää, niin tää pitää sitten se oli näin päin. Niin tää pitää niinku... Ei se ei ollut noin. Tää lähti tälleen tästä. Okei, eli tää pitää ottaa tästä ja sitten... Anteeksi. No. Oi, ja sit sillä peukalolla painitaan silleen. Vähän avustetaan peukaloa. Painetaan mulle. Joo, räjähtää mua päin. Ei varmaan mene päin. Tää siis on ohjeessa lukikaan. Sitten vaan vaatii vähän voimaa. No niin! Sieltä se aukesi. Vaatii vaan vähän voimaa. Sieltä se aukesi. No ihan kiva, kun täällä on tämmönen kuula oikeasti sisällä, joka tippuu siitä. Kaadetaan. Täällä on näköjään kirkkausinen teema tänään. Ja... No ihan vaikea kaataa noista pulloista, koska siihen tulee se... Se pallo nyt Ei, on... mutta se pallo ottaa kiinni johonkin.
Mitä ihmettä? Mitä tapahtuu? Jata, kyllä se onnistuu. Itse asiassa eikö tää maku ollut mustikka? Kyllä taisi olla. Tää on aika mustikka. Tää haisee ihan Hubba Bubba. Hubba Bubba se niinku pinkki väri. Eikö tää maistukin ihan Hubba Bubballe? Tää on oikeesti ihan Hubba Bubba. Pinkki Hubba Bubba. Mutta tää on kyllä oikeastaan aika hirveetä. Tää on tosi makeeta. Ehkä vähän liian makeeta mun makuun. 2,3. Sulla on kyllä tosi spesifit noin. Kyllä siis mä antaisin ehkä 2,0175. Ja se on mulla spesifi. Eli yhteensä me saatiin 4,1175. Mut joo, en kyllä välttämättä ostaisi uudestaan. Joo, kyllä ne Hubba-Bubbat menee, mutta toi ei mene. Seuraavaksi meillä on täällä tällainen vähän Coca-Colaa. Tää on itse asiassa aitoa Coca-Colaa ja sitten tässä on cherry. Tää on niinku cherry flavor. Avataan tästä suoraan ja laitetaan tosta noin, ja tämäkin on luonnollisesti Coca-Colan näköistä. Mä oon maistanut amerikkalaisista kokiksista sitä vaniljaa ja normikokista. Ja mun mielestä ne on tosi hyviä, mutta kirsikasta mä en itse tykkää ihan hirveästi. Tää kyllä aika kirsikan hajusta on. Maistuu ihan niinkä täysin semmoiselta keinotekoiselta kirsikalta. Mä antaisin tälle pisteelle 1,75367. No terkkuja vaan editistä tälleen vuosi myöhemmin. En muuten tosiaan ole laittamassa noita numeroita. Mä tykkään tosi paljon kokiksista, mutta Cherry Coca-Cola ei ole ikinä ollut mun tuote. Koska tää on kumminkin Coca-Colan komppanin tuote, niin mä annan 1,5. Terkkuja editoijalle. Editoija voi laskea ja kertoa nyt tässä näytöllä, että paljonko se saa yhteensä arvioita. Ja jos te olette maistanut kirsikkakokista, niin kertokaa ihmeessä, tykkäättekö te tästä vai tykkäättekö enemmän esimerkiksi vaniljasta vai sit se ihan tavallinen. Seuraavaksi meillä on tämmönen, mikähän tämä oikein on? Siis kato sitä. Musta kirsikka sooda ja vielä kirpeä. mukia kohti. Okei, tää on tosi kivan värinen. Ja oi saakeli, kun muuten tuoksuu kirsikka. Joo, herranen aika. Tää on kirsikka. Jos toi äskenen oli voimakas haju, niin tässä vasta oikeesti onkin. Oh my god. Tää on kirpeä ja kirsikka. Mä en itse pysty ollenkaan. Mä annan tälle 0,1. Mä sanoin itse myös ton 0,1. Siis tää on tällä hetkellä mun mielestä huonoin. Älkää ostako tätäkään. Seuraavaksi meillä on täällä Chupa Chups. Eikö toi se tikkaribrändi? Eli tää voi olla aika hyvää tai tää voi olla aivan järkyttävän makuista. Todella siisti väristä. Ja on muuten hiilihappoja, siis mitä ihmettä. Hajutesti. Haisee kreipille. Joo, aika lailla. Tää on oikeastaan aika hyvä. Tääkin on kyllä aika makeeta. Ei tätäkään kyllä kokonaista tuosta tölkkää pysty juoda, mutta 2,3. Mä sanoisin, että 2. Mä annan tälle 2. 4,3. Ja sitten päästään viimeiseen jymy-yllätykseen, eli Pipsapossusta tuttu isän yllätys. Onko siellä lelu? Tuossa lukee vieressä surprise. Tää näyttää siltä, että tää on oikeesti lelu sisällä. Miten tää edes kuuluisi oikeesti avata? Kato, kyllä se aukeaa. Okei, mut miten toi lelu pitäisi saada tuolta? Se voi parantaa ehkä meidän arvioita, tai sitten se voi huonontaa niitä. Mikä toi on? Mikä? Onko tässä jotain hedelmiä vaan? Tehojuoma. Mitä ihmettä? Tää haisee kauhealta. Tää haisee ihan kauhealta. Makutesti. Mitä? Tää ei maistu miltään. Kyllä tässä joku... Kyllä tässä joku niinku appelsiinimaku. Appelsiini, mä maistan porkkanan. Okei, mitä tässä oikeesti on? Koska siis tässä maistuu ihan porkkana. Ja tässä on... Ei ollut porkkanaa, mutta tässä on omenaa, appelsiinia, mandariinia ja sitten jotain muuta. En tiedä mitä muuta, mutta ei ollut porkkanaa. Tässä on tämmönen teksti, että avaa tästä. Ui, mä sain se auki. No se aukesi aika heikosti. No ei mitään, pyöritetään tästä näin. Onko tää niinku kindermuna? Okei, ja... Se on oikeesti. Tuleeko tästä jotain, joka parantaisi kenties meidän arviota? Okei, tää tulee oikeesti niinku Pipsapossu. Mä en tiedä, muistaakseni mikä ton nimi on? Mä en tiedä. Ei kyllä siis mitään. Hei, te katsotte varmaan tätä sarjaa, niin te voitte kertoa siellä kommenteissa. Mikä on tämän hahmon nimi? No enpäs kuule osaa sanoa, koska sinä näytät sitä siihen kameraan, joka ei ole päällä. Okei, mitä mieltä sä oot, Kakku, tässä? Mä sanoisin, että lelu on ehkä ihan hyvä, niin mä antaisin lelusta yhden pisteen, mutta koko juomasta mä antaisin Pistä pöytä kautta 5. 1/5 antaisin ihan vaan lelun takia. En mä kyllä tosta lelustakaan maksaisi. Tää on mulle 0. Se menee sen ämpärin päin sitten. Ja... Meidän lempparijuoma oli heti video alussa nimittäin Fanta Berry, joka sai 8,5 pistettä. Ja meidän inhonkijuoma oli Pipsapossun isän ylläri, joka sai 0,1 pistettä. Siis toi oli aivan kamalaa. Nyt on ainakin videoita kuvattu. Täältä löytyy tällainen puhelinstandi, sitten löytyy tällainen Pipsapossusta joku, mä en tiedä mikä tää on, joku random hahmo. Sitten löytyy Rockikselta vähän kirkkaisista väriainetta ja... Mikä toi on? Ei mitään haju.